Mä oon Meri ja mä kärsin ahdistuksesta joka päivä. Arjessa se ahdistus johtuu yleensäkin sosiaalista tilanteesta tai aikatauluista, suorituspaineista, opiskelustressistä. Aiheita on monia. Ja pahimmillaan se ahdistus näkyy siinä, että mä en mene jonnekin, mihin mun pitäisi mennä tai olisi hyvä mennä. Esimerkiksi ensimmäisenä yliopistovuotena mä en hirveästi käynyt missä opiskelijatapahtumissa ihan vaan sen takia, että mulla ahdisti ne tuntemattomat ihmiset, joiden kanssa mun pitäisi jotakin pystyä vielä puhumaankin. Se rajoittaa pahimmillaan tosi paljon elämää ja voi aiheuttaa pahoja paniikkikohtauksiakin. Mutta mulle se, että mä oon puhunut sitä asiasta mun ystäville, läheisille, on auttanut tosi paljon. Ja mun ystävät onneksi ymmärtää sen, että jos mä sanon, että mulla nyt ahdistaa tulla tai mennä tai tehdä, niin ne ymmärtää sen ja hyväksyy sen. Ja mulle on ollut tosi helpottavaa, että mä hyväksyn itteni sellaisena kuin oon. Ja että mulla ahdistaa, mutta se on ihan ok. Ja sillä asialla voi tehdä jotakin.